Hallo? Mikä miehellä mielessä siellä päässä? No se on kuule nyt ilmoittiin, että mulla on semmonen ongelma, että kaikki rahaa, minkä mä vaan ikään saan käsiin, menee heti uhkapeleihin. Aha. Joo, ja mä olen oikeastaan pelannut jo perheeni tässä. Vaimo ei enää jaksanut ja lapsen jäivät tietysti sille ja työpaikkakin on nyt kuule tässä aika lailla kiikunkaan. Entäs teidän koiranne? No oli meillä semmonen sähveri joo, mut kato muija vei senkin. Ai sekin meni sitten. Joo, kato pelkäsin vähän, että mä myyn sen ja pelaan rahat pois. No eihän sellaisesta sekarotusesta piskistä paljon saa. No juu, mutta kato, se on kuitenkin tämä sama kaava joka ikinen kerta, kun mä saan palkan ja vannon, että nyt nää menee nyt perheen, mutta ei siinä me kuule, kun pari tuntia, niin taas on kasino tai korttienkin kutsu ja kohta kaikki mennyt. Niin, kuulostaa aika kohtuuttomalta. No eikö kuulostakin? Kyllä, pelaatteko te vakiokuponkia koskaan? No ei kun enempi pitkä vettoa, mutta niin vakiokin on joskus aika lailla rahaa tuupannut. No hyvä siinä mielessä, että nimittäin ottakaapa kynä jälleen kerran esille ja täältä tulee sellainen rivi, joka pitää varmasti. Häh? 1, risti, risti. Kuule, hei, kuule. 2 ja 1. Eikö mun pitäisi nyt kuule... Turvat tukkoon nyt ja rivit kuntoon, mies, eihän tästä muuten mitään taida tulla. 2, risti, risti. Saitteko te? No eikö kato, ku... Ja nyt lotto. 5, 15, Olenko mä oikeassa numerossa? 7. Olenko mä oikeassa numerossa? 5 tuli ensimmäisenä. 22. Eihän tää nyt näin voi mennä, 23. 30. Kuunteleeko sä yhtään? 37. Ja 40. Todennäköisesti. Kuunteleeko sä yhtään, mitä mä sanon sulle? Nyt hissun kissun siellä. Eihän tämä näin voi mennä. Jokeri. 7. 8. 2. Saatana! 1. Nyt sä lopetat se numeroiden jankkaamisen, kato, kun mä tarvitsen apua, hei. Siinä kaikki. Kyllä. Tämä tuli selväksi hyvin mieleenpainuvasti. Pelaatteko te pokeria koskaan? No kun sehän se tässä ongelma on. Nimittäin 2 paria. Risti 7, pata 7. Pata Perkele. ja hertta voivat olla kurkoja tai jätkiä. Onko sun kaveri kaikki komerot ihan lämpimin nyt? Kyllä. Käyttikö te raveissa? Perkele, mä lyön tämän luurikin sun korvaan, jos sä lopetat. Nimittäin Porissa ponsipoika on 1, poissa 5 ja 12. Seuraavana viikonloppuna Joensuussa ponsipoika on poissa, jokipoika 1, poissa myös 4 ja 6. Olkaa hyvä. Halo?